Haluatko vaihtaa pesukoneesi jakohihnan? Näillä ohjeilla saat sen korjattua hetkessä. Mitä tarvitset? Ruuvimaisselin ja uuden jakohihnan. Vaihe ensimmäinen: irrota takalevy. Irrota kaikki ruuvit takalevystä ja ota se pois. Vaihe toinen: irrota vanha jakohihna. Irrota käyttöhihna vetämällä se varovasti irti rummun käyttöpyörän kohdalta. Vaihe kolmas: aseta uusi käyttöhihna pesukoneeseen. Aseta uusi käyttöhihna ensin moottorin akselin ympärille. Vedä sitä sitten rullaten rummun hihnapyörän yli. Vaihe neljäs: aseta takalevy takaisin paikalleen. Aseta takalevy takaisin pesukoneeseen ja kiinnitä kaikki ruuvit uudelleen. Olet vaihtanut käyttöhihnan ja pesukone on jälleen käyttövalmis.